Taiteen perusopetusta on järjestetty Forssassa niin lapsille kuin nuorille, mutta nyt vihdoinkin myös aikuisille. Miksi hait mukaan? Kumpi aloittaa? Sinä. Minä? No, hain oikeastaan, koska tällaista mahdollisuutta ei ole oikeastaan ollut aikaisemmin, että Kuviksella on ollut aikuisten kuvis, jossa mä oon käynyt 2-3 vuotta ja nyt kun tuli uusi iso paketti, mikä on niin monipuolinen, että semmoista ei ole muualta saatavilla tällä seudulla, niin pakkohan se oli lähteä kokeilemaan. Joo, mulla on kas joku semmoinen, kun mä näin tämän mainoksen, niin oikeastaan heti nappasi tonne. Ja sitten kun olin ilmoittautunut ja tuli siitä vahvistus, että siellä olet, niin vasta niin kuin siinä vaiheessa tajusin, että aivan tämä on oikein tämmöinen oikea opiskelu. Ja olin vielä enemmän innossani oikeastaan. Että sitten toi kun tämä on niin monipuolinen, että oikeastaan vielä ei itsekään tiedetäkään oikein, mitä kaikkea tähän niin kuin sisältyy sitten ihan loppuun asti. Niin siis ihan mahtavaa. Mä oon semmoinen kokeellinen oman kodin taiteilija ollut tähän asti, niin nyt saa siihen sitten kaikkea uutta. Ja sitten tämä porukka jotenkin täällä on niin ihana. Meninköhän mä jo seuraavaan aiheeseen jotenkin hyppään täältä. Juu, tietysti aina. Täältä niinku tavallaan, jos me ollaan miettiä niin kauheasti erilaisia, tai jokainen erilainen ja ihan siis niinku, ihan sikahieno porukka. Kyllä. Onko teitä kuinka iso porukka teitä on? Täyshuone. Niin. Niin, parikymmentä. Niin pitää laskea tuoli. Suunnilleen parisikymmentä. Ei ihan 20 kai ole. Vajaa parikymmentä. Niin, joo. Mutta iso porukka, että kyllä tämä koko huone on ihan täynnä. Joo. Ja ryhmä tuli täyteen aika hujauksessa vissiin. Joo. Ja monenlaista porukkaa ja erilaisilla tavoitteilla ja erilaisilla taustoilla, mikä on ihan loistavaa. Joo. Kiertää huoneessa ja katsoa, mitä muut tekee. Joo. Niin kaikilla on ihan omanlainen tavallaan meininki. Joo. Ja se onkin ehkä nyt parasta, saa inspiroiduttua muiden tekemisestä. Ja sitten se, sit se niiden muiden tavalla sinne nopeasti, kun kiertää siellä ja katsellaan, niin sitten niin että hei, huomasitko sä, että sulla on tuossa työssä semmoinen ja semmoinen, että wow. Sitä tulee semmoista niinku palautetta, semmoista näköalaa sieltä niinku ihan eri tavalla. Okay. Mitä te olette nyt tähän mennessä kerenneet tekemään? Hirveän monta tuntia ei vielä ollut, mutta mitä kaikkea te olette nyt jo tehnyt? No, aloitettiin tutustumalla Forssan tekstiiliperintöön, painettuihin kankaisiin kuoseihin ja haettiin sieltä menneisyydestä inspiraatiota omaan tulevaan kuositeokseen, painokankaaseen, joka päästään siis suunnittelemaan alusta loppuun nyt tässä ekassa jaksossa. Ja käytiin tuossa tämän rakennuksen alakerrassa sijaitsevassa kuosikeskuksessa ja siellä kurkisteltiin tulevaan näyttelyyn ja napsittiin inspiraatiovalokuvia ja jokainen sit otti sieltä, mikä itseä puhutteli ja jatkoi siitä sen oman tulevan kuosin työstämistä. Nythän me ollaan siis maalattu. Joo. Me ei niin kuin maalata sitä varsinaista kuosia, vaan sitä jotakin, mikä siellä päässä nyt tulee sit siinä kuosin ajatuksessa. Joo, täällä yritetään meille toitottaa, että älkää miettikö sitä kuosia, että antakaa sen prosessin elää ja viedä, että mikä ikinä intuitio tulee, niin että sitä kohti, ja kyllä se kuosi sieltä sitten löytyy jossain vaiheessa. Kuva muuttuu mulla ainakin joka kerta, kun ollaan täällä oltu, niin se on taas aivan uusi intasi. Aika hieno. Onko teillä jotain tavoitteita tai odotuksia nyt tämän suhteen, että mitä kohti tämä vie? Vai onko tämä vaan sellaista niin kuin vapaata, ihanaa taiteilua? No, mulla ainakin on sitäkin, vapaata, ihanaa taiteilua. Mutta silleen, että kun mä olen aika altis kumminkin vaikutteille, niin tämmöisille varsinkin, niin mä jotenkin uskon, että täältä saattaisi löytää itsellensä semmoisia uusia juttuja, mitä voisi ruveta niin kuin enemmän sinne suuntaan jotain. Niin kuin opiskelemaan. En mä mitään ammattia tästä meinaa tehdä, että mä sitä, mutta siis sillä lailla, että niin lisää tietoa ja sitten näitä kaiken näköisiä erilaisia niin kuin menetelmiä ja kaiken näköisiä semmoiset, niitä mä niin kuin uudet tekniikat ja tavat tehdä. Kaikki tämmöiset, joo. Ja uudet tavat ilmaista itseä ja mitä nyt ikinä onkaan ja itsellä menossa. Ja ylipäänsä, että sä saat ilmaista itseäsi. Että tää on niin kuin aivan mahtava paikka sille. On ja monta tapaa tehdä, että on varmasti joku, joka tulee, että on tullut mukaan ja on tosi tavoitteellinen ja aikoo käydä koko paketin läpi monta vuotta ja suorittaa sen kokonaisuuden. Ja sitten tullaan myöskin niin kuin latautumaan ja hakemaan jotain niin kuin toisenlaista sisältöä siihen omaan arkeen. Ja kaikki on yhtä tervetulleita, että ollaan jotenkin, ryhmä on jotenkin hyvin klikkaantunut yhteen, vaikka ollaankin eri lähtökohdista. Joo, eikä vielä ihan hirveän montaa kertaa olla kumminkaan tässä nähty, mutta tosi makeasti kyllä siinä löytynyt
tai osunut sitten vaan. Osunut hyvä, syystä hyvät tänne tyypit osunut mukaan. Hyvät tyypit. Kuulostaa tosi hyvältä. Uskotteko, että jatkossakin tulee tällaisia uusia ryhmiä? No toivotaan. Mä en osaa ainakaan. Niin, no jos tämä suosio jotain kertoo, niin joo. Niin. Ja ihan jos yhtään joku ajattelee, että viittisikö lähteä, uskaltaisiko, niin ei siinä menetä mitään, kun kokeilee, että joo, ennemminkin vaan voitto, jos uskaltaa lähteä mukaan. Eli rohkeasti taiteilemaan. Joo, siis meidän ryhmässäkin on semmoisia henkilöitä, ketkä ei ole tavallaan oikeastaan niin kuin esimerkiksi maalannutkaan koskaan millään tavalla. Että on ehkä jotain käsitöitä tehty sitten tai jotain tämmöistä. Mutta että lähti niin kuin ihan uusille jutuille. Joo, ja on ihmisiä, jotka on käynyt käsityön perusopinnot aikuisten. Ja nyt tuli tähän visuaalisten taiteiden, että käy tavallaan niitä kokonaisuuksia, kun niitä on saatavilla täällä Kuviksen ja Vahreopiston kautta. Joo, mahtavaa. Se on ihan kuin säkin oot mukana täällä, kun tulee tuossa niin kuin asia, oikeata asiaa. Mä vaan niin kuin puhun sillä niin kuin pääntuotosta. Sä fiilistelet. Sä fiilistelet. Niin. Hyvä. Mutta hei, nauttikaa ja fiilistelkää jatkossakin ja ihanaa, ihanaa kevättä. Kiitos. Kiitos. Samoin teitille. Samaten. Niin. Kyllä me nautitaan. Kiitos.